Moikka! Mä olen Katja ja tänään me tutkitaan, kuinka luonto puhkeaa kukkaan keväällä ja mitä kaikkea voi havainnoida luontoretkellä. Aina ei tarvitse lähteä edes kovin kauas, vaan havaintoja voi tehdä ihan omasta kotipihastakin käsin. Kuten olet varmaan huomannut, talvi ei ole tänä vuonna ollut ihan tavanomainen ja ilmat ovat olleet tavallista lämpimämmät. Tästä syystä myös kevät on tullut aikaisemmin tänä vuonna, ja monia lajeja on voitu havaita jopa viikkoja etuajassa. Esimerkiksi punkkeja, eli puutiaisia, on tänä vuonna havaittu jo tammi-helmikuussa, vaikka ne normaalisti talvehtivat läpi talven suojassa kylmältä ja pakkaselta. Lähdetään nyt katsomaan, mitä muuta täältä löytyy. Kevään merkkejä on helppo pongata, kun ulkona kävellessäsi tähystelet auringonpaisteisille ojanpientareille ja poluille. Ensimmäisenä päätään maasta työntävät auringonkeltaiset leskenlehdet. Tiesitkö, että leskenlehden nimitys tulee siitä, että sen kukka ja lehti esiintyvät eri aikaa vuodesta? Kukka aikaisin keväällä ja yksinäinen lehti keskellä kesää. Leskenlehti on valmis kukkimaan niin nopeasti keväällä sen vuoksi, että kukan alku on kehittynyt jo edellisenä syksynä lehden viereen, ja ne jäävät sitten maanrajaan talvehtimaan ja odottamaan seuraavaa kevättä. Leskenlehtien lisäksi ensimmäisenä keväällä kukkivat myös sinivuokot. Niillä sekä lehti ja kukka ilmestyvät samaan aikaan. Myös sinivuokolla kukan alku kehittyy jo syksyllä, joten se on valmis kukkimaan heti keväällä lumien sulettua. Kasvit alkavat keväisin tuottaa siitepölyä, joka joillakin lajeilla leviää ilman ja tuulten mukana. Tällaisia lajeja ovat esimerkiksi koivu ja leppä. Niiden siitepölyä on tällä hetkellä ilmassa. Mitä muita tuulipölytteisiä kasveja tiedät? Siitepöly voi olla ihmisten mielestä inhottavaa, sillä se suttaa pintoja ja aiheuttaa joillekin ihmisille allergisia oireita. Siitepöly on kuitenkin kasveille erittäin tärkeää ja olennaista. Siitepöly syntyy koiraspuoleisissa heteissä. Se kulkeutuu naaraspuoleisiin emeihin, jossa tapahtuu hedelmöitys. Sitten kasviin syntyy siemeniä, joista voi syntyä uusi kasviyksilö. Myös siitepölykausi alkoi tänä keväänä poikkeuksellisen aikaisin. Aivan eteläisimmässä Suomessa tänä keväänä on havaittu siitepölyä jo tammikuussa. Osa tästä on peräisin kuitenkin Suomen ulkopuolelta. Varma kevään merkki ovat myös kauniit liihottelevat perhoset. Joko olet pongannut perhosin? Perhoset on helppo tunnistaa muista hyönteisistä niiden siipien takia. Mutta voit kuitenkin opetella tunnistamaan myös perhoslajeja toisistaan. Helppoa on aloittaa esimerkiksi kirkkaankeltaisesta sitruunaperhosesta. Helposti tunnistettavia hyönteisiä ovat myös lentelevät pörröiset kimalaiset. Aikaisemmin puhuimme kasveista, joiden siitepöly leviää tuulen mukana. Osalla kasveista kuitenkin hyönteiset levittävät siitepölyn kasvista toiseen. Tyypillistä tällaisille kasveille ovat näyttävät, hyönteisiä houkuttelevat kukat. Kimalaisia lentelee jo maaliskuussa, joten joko olet pongannut yhden tärkeimmistä pölyttäjistämme. Leppäkertut talvehtivat aikuisina esimerkiksi ikkunalautojen alla, ja siksi niitä voi pongata jo aikaisin keväällä. Seitsemänpistepirkko on yleisin leppäkerttulajimme, mutta tiesitkö, että Suomessa on jopa kymmeniä eri leppäkerttulajeja? Hellyyttävästä ulkomuodostaan huolimatta, hyönteismaailmassa leppäkertut ovat hurjia petoja, jotka syövät ravinnokseen pääasiassa kirvoja. Ihmisille leppäkertuista ei kuitenkaan ole mitään vaaraa, joten voit aivan hyvin antaa leppäkertun laskeutua kädellesi ja kävellä sitä pitkin. Luonnosta löytyy myös paljon muita kevään merkkejä, joita voit lähteä tutkimaan. Lisää ohjeita ja vihjeitä löydät videon alta.